kyllä. Vankila just lähdössä, mä vahingon sitä. Ei, anna se laukun olla. Sua tarvitaan leikkaussalissa. Siinä on tuossa kaksi autonettomuuden uhreja, josta kumminkin todennäköisesti tarvii operointia. Eikö se voi soittaa Ryynäselle? Ryynänen on Brasiliassa lomalla. Ja sun paperityöt voi varmaan odottaa. Leikkaus oli jo valmiina, potilaat on kohta täällä. No kyllä minä sen tiedän. Vaihdan vaan leikkausosun ja tuun sitten. Selvä. Moi Katarina. Oh, hiljaa ja kuuntele. Joko sä olet ehtinyt palauttaa ne mun rauhoittavat sinne apteekkiin? En. Mutta en mä aio sullekaan niitä aina antaa. Sulla on pakko. Sulla on pakko tuoda niitä ihan heti. Sä et saa nyt luovuttaa. Etkö sä ymmärrä? Kun mulla odottaa tuolla kaksi traumapotilasta leikkausta, että me selviin siitä ilman rauhoittavia.